Marjus Maija, huomenta kaikille. Mä olen nähnyt täällä aiemminkin puhua teostovapaasta musiikista. Sitä löytyy eri puolilta. YouTuben audiokirjastostakin löytyy uusia teoksia, joiden oikeudesta säveltäjä on luopunut. Mutta on myös semmoinen minulle uusi paikka kuin doria.fi/raita. Siellä on public domain musiikkia. Se siis tarkoittaa sitä semmoista musiikkia, jonka suoja-aika on jo päättynyt tai sitten tekijä on luopunut oikeuksistaan. Täällä on tätä niin sanottua vanhempaa kamaa, mutta siellä on hyvin monenlaista musiikkia kansan musiikista maamme lauluun saakka, eli löytyy kyllä erilaisiin tunnelmiin erilaista musiikkia. Aamulla tein jo pienen kokeilun, lyhyen hölöpölöpätkän, pistin YouTubeen ja sinne jotain musiikkia vaan raidasta ja laitin siihen sitten mistä alkuun tekstin, mistä musiikki on poimittu, ja eipä ne siellä nikotelleet. Aiemmin kun on nikoteltu välillä vähän milloin mistäkin, vaikka on ollut teostovapaata musiikkia, en ole aina jaksanut ruveta YouTuben kanssa riitelemään niistä, niin ottanut sitten musiikin pois. Koska tähän lopuksi vielä lyhyesti, niin mä olen kyllä sitä mieltä, että välillä äänimaailma TV:n jutuissa ja jopa elokuvissa, TV-sarjoissa on aika sietämätöntä. Aallot loiskii rantaa, lokki huutaa, tämä kaikki kuuluu, nämä taustaäänet. Siinä on joku pariskunta rannalla ja puhuu. Siinä on kahdet äänet jo päällekkäin. Ja mitä sitten? Sitten siihen lyödään musiikki vielä kolmanneksi. Niin ihan oikeasti, kun ne tekijät ajattelee, että ihminen viihtyy semmoisessa kakofoniassa. En minä ainakaan. En ole paljon käyttänyt musiikkia omilla videoilleen ja voi olla, että joku ei siitä tykkää, mutta asiat asioina ja musiikki musiikkina, näin mä olen ajatellut, mutta katsotaan nyt jatkossa. Tähän kuitenkin tulee jotain ehkä täysin sopimatonta musiikkia päällä, mutta sitten vähän nähdään, meneekö läpi. Morjes!